No niin, ja tervetuloa taas Hutti-videon pariin. Ja se on siitä muutama hetki taas vierähtänyt ja niikkästi ja ajattelin, että vois nyt sitten vihdoin viimeistä pelivideokin ihan kuvata, kun ei ole tullut nyt aikoistaan varmaan parin viikkoa mitään videoita, että aika lailla pakkoja availusta vetoja ja se semmoista, mutta aloitetaan tästä joukkueesittelystä. Totta noin. Mä en oo tätä vielä näyttänyt hirveästi, eli tässä ykkösketju Trocek, Ferraro, Aho. Trocek kerätty. Siitä. Oliko se nyt syyskuun setistä? Joo. Ei Trotse, kun Ferraro kerätty syyskuun setistä, siis sitten Trotsekin kirjasi siitä Gatorade-setistä ja on nyt sitten laidassa, kun vähän oli tää vasen laita heikko, kun ei ollut oikeakätisiä pelaajia, niin sitten heitin sen tähän ykköseen. Ja Aho tuli jostakin pakasta, en muista mistä, mutta se on tällä kanavalla jossain pullivideossa, niin voitte käydä ehtimässä sen sieltä. Kakkosessa on Perseron, tämä on pakka veto kanssa. Marcessault, muistaakseni ennakkotilaus pakka veto. Ja Landeskog tuli ihan ensimmäisestä paketista, minkä ostin tässä pelissä. Niin se on ollut siitä lähtien pitkään pelas ykkösessä. Ja nyt jo 200 ottelua helvetti täynnä. Tuli tossa viimeisessä matsissa. Kolmosketju, Jack Eichel. Muistaakseni tuli tosta. Tulikohan se ennakkotilaus pakasta? Joo, se tuli siitä. Heitin nyt oikeeseen laitaan, kun vähän on kehno se aloittaminen ja hyvin se on tossa kyllä pelannut, että ei ehkä niin paljon teet pisteitä, mitä ajattelin, mutta ihan kelvollisesti. Mikko Koivu on sitten kolmosen sentterinä ja Mike Hoffman. Jostain hopeapakasta tullut. Koivusta en nyt muista, mistä liet tullut. Sitten Paul Stastny taitaa olla muistaakseni viimeisin pakka, minkä on avannut. Tai en muista, että oliko, mutta viimeisin pakkaveto ja sitten Teukka tuli setistä ja Hörnqvist, en muista oliko pakka vai settiveto, mutta ihan sama. Ja siinä olisi hyökkäys sitten pakkikalusta. Giordano, muistaakseni setistä. Pietrangelo, Utsan paketista tullut. Morgan Riley, en muista kummasta setistä vai paketista. John Carlson tuli setistä, sitten Kruuki ihan alusta asti ollut tässä jengissä, eli sit ihan aloituspaketista lähti, helvetti vieläkin pelaa tässä, kun ei oo parempia tullut, niin se on nyt sitten tossa kolmosparissa, ja jos siitä nyt joku parempi vasen pakki tulee, niin sitten tipahtaa tosta menemään. Ja Jacob Trouba tein siitä Gatorade-setistä sen tossa sitten kolmosparissa, ja maalilla meillä on Andrei Vasilevski ja Ben Bishop, ja Vasilevski taisi tulla, olisiko ollut eka vai toka setti, mikä tein, niin taisi siitä tulla. Ja sitten Bishop, en muista mistä on tullut, mutta jostakin. Joo, mutta siinä on aika lailla jengiä. Ajattelin sille, että jos mä kuvaisin tässä kaksi peliä, ja sitten varmaan todennäköisesti editoisin pakettia aika lailla ne pelit, niin ei tulisi niin älyttömän pitkiä videoita, mitä nyt viime NRin pelit oli, että se oli yksi kokonainen ottelu ilman editointia, niin jos sillä suunnitelmalla menisi, niin se olisi ihan hyvä. Mutta joo, eiköhän hypätä tästä matsiin ja palataan kohta puoliin tästä päivän ensimmäisen vastustajan Byn 18 Gryddan 2001. Ei mitään kärryä tästä jätkästä, joten saa nähdä minkälainen peli tulee.
Ja niin nämä Adidas-paijat päällä New Yorkista. Ja sitten otetaan ensimmäinen aloitus. Oi oi oi. Heti jo paikan tynkkä. Siitä pomppu kiekko, mutta ei sen kummempaa tuu. Sitten tyhjä! Ei! Voi helvetti. Oliko se läntillä? Ei jumalauta. Oi ja paha veto, mutta ohi menee. Oi, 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 meinas käy hölmösti tai köpelösti itse asiassa. Oi, stämmökkos sieltä. Raili tällä, mutta suoraan talpotin syli ja ole siitä paikka. Ferraro. Ei. Ai, aika loppu. Siinä oli vielä hyvänäköinen hyökkäys tulossa, mutta ei. Ei onnistuta. Joo, vähän meni kaverille, että eka erää niin hyökkäslaaja ja laukkausten suhteen. Vähän syöttörossa ja vei kaikki aloitukset. Joo, semmonen erä. Ei oikeastaan hirveesti vielä tapahtunut mitään, että hei, hihi. Tää on tiukka matsi. Vetoa ja blokki jää ja jäätä Pietaransela, mutta ei pääse kukaan ripaudille. Hyvä nousu sieltä, mutta sitten on toisessa päässä Näslundi, mutta Vasilevski hoitaa. Heti on vähän tilanteita. Näslund ui ohi menee. Ei helvetti, nyt ollaan vähän kuseessa, nyt on kyllä pakko ottaa. Pakko pitää Vasilevskilla ja ottaa aloitus omaan päähän. Ai ai, kyllä se vaan tulee sieltä Keini, mutta nyt taukkes 2-1 meille. Ja tehdä. Ei se katkos. En tiedä, olisi pitänyt paremmin pelata. No sitten taas toiseen suuntaan. Nyt heittää kyllä semmoista veiviä, että meinaa mennä jo ohi siitä. Voi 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 voi. En tiedä, siinä on kyllä olisi pitänyt minun ottaa joku muu haltu. 7-5 Alma Kinnis, mitä helvettiä. No on se aika nopea, mutta juu. Kuka käyttää 7-5 Alma Kinnisiä tässä vaiheessa peliä? Loistavaa, sitten ei vittu, kun taas on pakki tiellä. Ei oikein paikoille päästä. Kruuki nostaa. No niin. Truupa, oi oi oi. Ottiko se siihen hanskaan, kun Nui lähti tohon toiseen suuntaan. Hyvää vetoa Jacob Truupalta. Jack Aikkel. Teräväinen.
Ei, ku ei saatana, kun se mukaan saas. Stasni. Sitten olisi tiukka siellä takakulmalla, mutta kun se syöttö jää siihen vastustajan veskarin patiaan. Voi helvetti. Önkvisti. Ei onnistu. Ei onnistu syöttö sinne. Ai vittu taas harha syöttö ja sitten mennään ja no onneksi. Spinnoraamat menee vituiksi ja paitsi. Aho. Ja Trotsekki hyvin painaa sieltä ohi. Ja ottaa huitomisesta kakkosen. Aho ristää kieko. Kvisti, mutta otetaanpa pikkuhetki rauhassa. Hauska jää sinne seisomaan oikein. Teukka. Carlson. Ai hitto kun aho. Ei syöttö tuu ihan. Carlsoni. Hyvä ohjuri. Siellä on siirtokiekko. Ei. Mutta hyvä. Nyt oli jotain tähän meidän hyökkäyspeliin. Jotain. Jotain tuli siihen. Vasilevski ja sitten mennään. Raaro sieltä laidasta sisään ja siellä olisi Carlson, mutta blokki jää. Ei. Olisin ajatellut, että olisiko lähtenyt hakemaan vielä selkään tosta Krugia. Trotsekki, mutta nyt on ahasta. Kruuki, hyvä veto. Talbot pudottelee ja siinä on reboundi, mutta ei. Sitten äijä vielä uskaltaa jotkut spinnoraamat siihen heittää. Heittää omassa päässä tietysti, kun kellossa on aika vähissä. 1-0 kahden erän jälkeen. Oho. Nyt oli loppua kohden paikkoja, mutta ei laitettu. Ei nyt oikein sitten kiekotkaan pomppinut siihen lapaan. Ja jopa voitettiin muutama aloitus, mutta kyllähän se tälle menee. Onko se nyt tätä ruotsalaista tuuria, kun nimi on aika ruotsalainen minun mielestä tää Gryddan. Ja vielä viittavasta jatkettaa ja Vinnie Trocheck tulee ja hyvä Ferraro katko, siinä on Trotsekki Talbot ottaa ja nyt on paikka, mutta kun se vetää siitä ohi, Landeskog. Sitten sieltä vetoa, mutta ei pirkele, kun oh. Meni taas aivan vituiksi. Koivulta hyvää katko. No ei ku taas. No Haikkel katkoo takaisin. Giordano vetoo ja Koivu on siellä aivan. Reboundi tulee siihen lapaan, mutta ei saa lähtemään. Oho. Teukka ja siellä on vähän sekaa ketjua nyt liikenteessä. Önkvist ja siitä vetoa, mutta Talbot ottaa. Mutta nyt on kyllä saanut tekemisen meininkiä tässä kolmannessa erässä. Nyt se on vain enää siitä kiinni, että osutaan siihen kiekkoon oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että on aika lailla yhtä päätä tää peli. Bergeron. Yeah. Vasilevskille yksi koppi siitä. Ei jumaliste, no. Onneksi harhailee itse. Persero. Ei helvetti. Äsettäis mihinkään. Miksi mä lähden tonne laitaan saatanaa puskemaan, kun se koko ajan ottaa.
Sieltä. Trotsek. Sieltä Trotsek, mutta ei. Kyllä on. Oi vittu, mitä mä teen, saatana. Jai jai, paha veto. Torjuko se Vasilevski sen, taisi torjua. Ja sieltä Aho 2-1 olisi nyt, mutta aika nopeasti tiputtaa kyllä se omat pelaat. Ja nyt kyllä jää miettimään liian pitkäksi aikaa. Taas menet ihan turhaa kiekoa. Viimeinen minuuttikin käynnissä, nyt vasta hoksasi, että ei nyt oikein. Hoffman. John Carlson, hyvää vetoa sieltä. Numero 88 jalkojen väliin, se Hoffman siitä lyö, ei. Kiekko pysyy meillä. Viivaa vaan Krug ohi maali ja Koivu taistelee siellä, mutta kyllä se on niin, että ei maaleja nähdä tässä kamppailussa. Hävitää 1-0. Ei. Kyllä tää kolmas erä oli aika lailla yhtä päätä, mutta kyllä ne ehkä huikeimmat paikat jäi sitten aika vähälle, että ei sitten isketty niistä, mitä tarjottiin. Vähän kyllä harvittaa suoraan sanottuna. Olisi nyt edes voinut jatkoajalle tämä homma mennä. Tähän tilanteeseen se sortu se homma. Ai ai. Mitä? Joo, tosiaan unohin mainita, että ollaan kolmosdivarin matseja pelaa. Tää nyt tulee taas kastpelis tappio. Ei huono. Loppua kun ihan parannettu, mutta ei riittänyt. Ja kyllähän tuo tilastotkin kertoo, että kyllä meillä oli saumat voittaa tämäkin ottelu. Joo, päätän tästä seuraavaan peliin ja Blue Fox tulee vastaan. Joo, ja harmittava 1-0 tappio, mutta nyt sitten lähdetään kyllä parantamaan. Messier. Okei. Voi helvetti, ja heti ollaan tontella. Pietä Ranselo hyvää on, mutta Freddy Anders se ottaa ensimmäisen kiekko. Pasikki sieltä tällä, mutta ai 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 vittuja, kyllä tuli paha menetys. Typerä menetys siinä ja just siihen kohtaan, mistä ne kaikki ampui niitä vitun maaleja, helvetti. No, ei auta muuta kuin uutta matoa koukkuun niin sanotusti. Marse soo ja siitä vetää Salmingista aina ohi ja Landes Cook sieltä, mutta ohi. Ai hitto Koivu, mitä sinä siellä teet? Sitten vetoa Giordanolta ja Andersen torjuu. Tältä hyvä syöttö Mikko Koivulle. Ja sitten olisi Landes Cook ja mitä tekee Freddy Andersen? Ottaa helvetti. Istahtaa siihen kahvikupposeen ääreen ja vittu kiekko persealla, voi helvetti. Kiekko persealla ja toteaa, että nuita minä syö aamupalaksi. Oi, siellähän vettää Hoffmanin kuperkeikka. Hoffmani hyppää Andersenin pöytään mukaan ja sanoo, että anna minulle ne iltasanomat siitä, niin minä luen, ja Hoffman taas hyppää sinne, ja en tiedä, unohdetaan koko juttu. Ei, menetetään taas kiekkoja.
ja Ferraro tulee hyvällä luistivella siellä. Ja mikä on ratka? Se on maali, kyllä! Rei pistää kiekon maaliin ja peli on 1-1. Sebastian Aho nappaa siihen syöttöpisteen ja tullaan peliin mukaan kuin tyhjästä oikeastaan, että ihmettelen vaan, että miten kaveri pelasi tuon tilanteen noin löysästi. En sitten tiedä. Giordano ja Transalo ja sitten olisi Hoffman menossa. Mikä on Hoffmanin ratkaisu? No ei ole maali. Pietä Ranzalo pommia yli ja ohi. Sitten olisi siellä seuraavaa tilannetta. Kyllä vetoa ja tolopassa käy ja vielä paikan tynkkä, mutta Vasilevski torjuu ja ensimmäinen erä pelattu. 1-1. Tultiin tasoihin, vaikka vähän näytti alkuun siltä, että tästä tulee selkeä selkäsauna. Ja nyt unohi katsoa tilastot, mutta no, mennään tästä toiseen erään. Tässä olisi 3-1 tai 2-1 itse asiassa ja Vasilevski saa mailla kuin hanska väli siihen vetoon ja toiseen suuntaan. Vinitrotse kappu kiekon maali! Oi hyvää päivää, nytkö se sitten se Anders alkaa imemään kuin konsana NHL. Olisiko ollut 17 niitä kiekkoja, helvetti. Trotsek onnistuu ja peli on 2-1. Pieter Angelo Aho hankkii syöttöpisteet ja vaan samaa menoa. Landeskog ei laita. Vasilevski ottaa siitä. Oi, paha veto, mutta Vasilevski saa taas hanskaa vähän väliin. Daneiko. Hyvä riisto. 2-1. Marseso ja Andersen ottaa. Voi hyvää päivää. Ja toiseen suuntaan. Sieltä vetoa. Gretzki ja kyllä nyt pyörii helvetti. Kiekot siinä, mutta ai Gretzki. Gretzki kyllä sitten. Gretzkillä hakee sitä vetopaikkaa siinä, mutta nyt on Bufflin kiekossa ja pitkä on pyöriminen. Hoffmanilta hyvää kiekko eteen ja sitten vaan sinne. Oi paha kiekko ja lähellä on. Huh, meinasinko jo vähän itekin tökätä sinne ommi, mutta ei onne. Vasilevski hoitaa se. Näin. 2-1 kahden erän jälkeen. Johetaan ja eihän se nyt käännettiinkö me tässä erähän tää peli saatana. Nyt ku ei tossa tuo Trotsekin maali vähän kyllä helposti luikahtaa sieltä Andersenin kahvipöydän alta sisään. Joo, siinä on tilasta. Kyllähän kaveri vie tätä hommaa aika selkeästi. Mä et ollaan tehty maalit niin sanotusti. No vedot menee aika tasaan.
Hypätään tästä kolmanteen erään. Oi, Kornoieri sieltä vaarallinen paikka. Tuosta olisi voinut jo vähän kiinni pitämistä ottaa, mutta no. Ei sitten. Nää seprat kun osaa välillä tuomaroida niin hyvin. Tai en mä tiedä, onko ne välillä sitten niin puolueellisia tässä pelissä vai mikä siinä on. Saatte toki itse antaa omat mielipiteet noista seproista. Ja katsotaan taas 2-1 ja sitten Aho siitä, mutta Andersen ottaa sen. Ai vittu, nyt tuli kyllä semmonen harhailu meikäläiseltä, että voi morjens. Aina Niiloa siteeraten. Oi vittu, kun ne nyt pomppii siinä ja Trotse saa pidettyä ja... Siitä yritin kyllä toe-dragia, mutta ei näköjään lähtenyt. Hyvä blokki. Ja sitten siellä vähän tulee uhreja. Bergeron. Carsonin veto ja Andersen koppa. Marchessault. Landeskog. Oi ku Pertsi blokkaa sen vedon. Carsonin veto ja sitten pomppii, mutta ei ja toste. Vähän pahan näköinen tilanne, mutta vihoijeta. Ja Hoffma olisi menossa. Pääskö siitä vanha aikainen, no ei lähe. John Carsoni, ei. No kyllä se nyt siinä saatana pyöri. Ei nyt oikein, ei nyt päästä oikein ampumaan tosta keskeltä tätä maalintekopaikkoihin. Ja sitten jo mennään toiseen suuntaan ja pahaa kiekko sinne jää pomppimaan, mutta onneksi sitten pomppii kulumaan ja kaverilla pyöritys päällä, Van der Kei sieltä ja Hoffman katko. Ja ohi, kun syöttö meni vielä läpi, voi herranen aika. Raili, se on kaassa, mutta ei. Ja se on pitkä, kyllä. 6-10 jäljellä, 2-1 tihkeä johtaa vähän nyt. Vähän nyt mennään päästä päähän. Mutta ei oikein paikkoja kummallakaan hirveesti oo. Sitä jalkaa toiseen eteen ja teukka tulee sieltä, mutta... Ei. Eikä siitä saa Krugille one-timeria aikaa. Oi. No. Kaverikin vissiin vähän harhailee ja heittää kieko sinne vaihtopenkille. Aja. Persero pitää ja Aho lampuu, mutta... Andersen torjuu senkin. Viimeinen minuuttikin jo käynnissä. Keskittyy niin tiukasti tähän peliin, ettei enää välillä tuota ajankulua niinku ollekaan. Se on aika hankala, kun sitten vielä koittaa tähän kommentoida päälle. Oi, paha veto sieltä. Vasilevski ottaa sen ja... Hyvä blokki Marsesolta. Katsak. Marsesou ja... Vesiä sekuntteja, Aho tulee ja... Marsesou vielä! Yrittää pistää naula arkkuun, mutta ei mee ja mutta se ei... Sitä naulaa ei tarvita enää, kun voitetaan ottelu 2-1 ja... Tiukkoja pelejä, mutta... Voitettiin tämä toinen. Hyvä ottelu meiltä. Näin ikkästi.
sieltä kolikot ja ensimmäiset pisteet tähän kolmas divari alkuun. Tietysti mä jo kerran pelasin tämän, mutta mä vaan oikeastaan mä varmistin vaan pysymiseen tässä, niin se sitten riitti. Mutta joo. Eiköhän laita tämä ensimmäinen pelailu tästä pakettiin ja varmaan tulee aika pitkäkö jakso, mutta katsotaan mitä nyt sitten te saadaan tuolla edittipöydällä aikaa, että saataisiko tästä vähän lyhyempää settiä, mutta eiköhän se olisi sitten ensi kertaa. Se olisi morjens.